Terve täältä Väiski TV:stä. Me ollaan 3B. Ketä sun idoli on? Selena Gomez. Entä sun? Taylor Swift. Ketkä hän on väiskiläisten idoleita? Käydään kysymässä. Kuka on sun idoli? Tuuli. Robin. Miks? No, se on hyvä laulaa. Niin muistakin se on hyvä laulaa. Okei. Kuka on sun idoli? Teemu Selänne. Entä sun? Cheek. Kuinka kauan se on ollut sun idoli? 3 vuotta. Entä sä? 5 vuotta. Mikä on sun lempifutispelaaja? Wayne Rooney. Kuka on sun idoli? Alexander Daddario. Entä sun? Ei mulla oo. Miksi on sun idoli? Se on hyvä näyttelijä. Kuka on sun idoli? Robin. Entä sun? Robin. Ootko sä nähnyt sun idolia? Joo. Ootko sä? Joo. Onpa väiskiläisillä paljon idoleita. Niinpä onkin. Oletko hereillä, koska nyt tulee Einstein? Moro täältä Einsteinista! Joukkue pelaa 4 peliä. Se tekee ensimmäisessä pelissä 2 maalia ja toisessa pelissä 5 maalia. Kolmannessa se tekee 4 maalia ja neljännessä se tekee 7 maalia. Kuinka monta maalia joukkue tekee yhteensä? Mietipä sitä. En mä tajunnut. Mutta ehkä te tajusitte. Voitte laittaa vastauksia Väiski TV:n eteen olevaan laatikkoon. Toivotaan Terolle hyvää säätä Jurmoon. Katsotaan, mitä Ilona ja Joonatan lupaa meille. Moikka säästä, mä olen Joonatan. Moi munkin puolesta, mä olen Ilona. Ottakaa aurinkolasit esiin, sillä viikonloppuna on aurinkoista. Ja lämpötila liikkuu +5 asteen ja 6 välillä. Lauantaina tuulee 3 metriä sekunnissa. Jep, samoin sunnuntaina. Moikka! Onhan sitä hyvää säätä tulossa. Tässä olikin sitten tämän viikon Väiski TV. Moikka! Ketkähän on väiskiläisten idoleita? Onpa väiskiläisillä paljon idoleita. Toivotan, että Terolle hyvää säätä Jurmoon. Katsotaan, mitä Ilona ja Joonatan lupaa meille. Tässä olikin sitten tämän viikon Väiski TV. Come on. Ottakaa aurinkolasit esiin, sillä viikonloppuna on aurinkoista. Ja lämpötila... Minkälainen on hyvä idoli? Uudestaan. Entä sun? Robin. Ootko sä Tiedätkö paljon sun idolistas? En kauheasti. Mä sanoin nyt väärin. Pistä poikki.